Kaksi soloa per nenä. Two solos each. Who's gonna go first? Who wants to go to the final? Heel Drop versus Haiku. Oh! Heel Drop! Heel Drop goes first. Killa! Yes! Ensimmäinen kierros, round one, Haiku! Kyllä! Round two, Heel Drop! Se oli siinä. Heel Drop vastaan Haiku. Kumpi siirtyy finaaliin? Kumpi on niinku ihan finaaliskohta? Ykkö! Haiku! Se pitää.